niin, nyt menee palloon, takas pokepallo. Vittu odesta viinaa! Pysy nyt sieltä pallosta perkele. Ai jumalauta, saatana. Pysy nyt siellä pallossa vaan. Ai istumaan, kännipokemon. Ei tule ulos sieltä, ei rimpuile nyt. Kakkunan päin näkyy. Nyt kännipokemon. Pallo takaisin. Ei! Palaa takaisin kännipokemoni. Ei! Perkele. On nyt vaikea tapaus känni. Mitä varten kännipokemoneja? Tää on vaikea tyyppi kuule. Saatana! Täällä ei ryppä tekee! No, ole nyt siellä pallossa kuule vähän aikaa. Ei oo. Saatana. Nyt se menee se kännipokemoni vaan tuutumaan. Ei tule. Vittu ei se äsken sun pitää pelu, se pitu kerta se palloskat nepal. No niin. Mene nyt perkele sinne palloon. Vittu se räpyilee sisään. Mä jo pikkusen ymmärrän mikä tässä Pokemonissa liikunnan on kohta. Se on tappelu se pakoepallon meneminen. Noniin. Sinne niin. Se. Pallo perkele. Ai perkele. Noniin. Mä otan toisen pokepallon sitten. Vittu ne kiintut sinne pokepalloon sisään, saatana. Ai! No niin, ja nyt te kiintut sinne pokepalloon sisään. Mikä se spoilerikoitti täällä? No niin, palaa kännipokemoni pallo. Ota nyt itse palloksi. Ei perkele. Nyt on juoppa Pokemoni. En mä kutsunut sua ulos. Nyt se juoppa Pokemoni on kyllä kiltiksiä tuo pallosta. No ole juoppo sit perkele.